No niin, tässä olisi tämän päivän puhallusprojekti. Eli vanhojen lankkulattioiden maalin poisto. Ja tässä on 3 huonetta. Tältä näyttää. Tästä taitaa tulla aika makean näköinen, kun saadaan tosta toi puu esille. Mä alan hommiin, niin katsotaan kohta millainen on lopputulos. A few moments later. No niin, lattia olisi puhallettu ja tästähän tuli omasta mielestä tosi hyvä.